Jussi Nuorella haastattelussa. Mitäs on pre-season lähtenyt käyntiin? No kiitos, ihan hyvin. Ettei tässä nyt tietysti tosi fysiikkapainotteisesti menty ja tietysti toi lumi tuli tuohon noin, mutta ei se niinku haittaa tässä vaiheessa mitään, ettei stadionin harjoitella. Et nytkin tänään mennään tuohon halliin sitten ja ensi viikkokin harjoitellaan hallissa. Et sillä on vähän muutoksia niinku aikatauluihin, mutta muuten kaikki hyvin. Tosi aika räväkästi aloitettu. Et kyllä me niinku tuohon fysiikkaan nyt panostetaan tää ennen joulua ja keretään hyvin semmoinen 3,5 viikkoa treenaamaan. Semmoinen aika tiivis ja raskas pätkä tästä tulee, mutta niin se on vähän tarkoituskin. Ja ensi viikon lauantain pelataan harjoitusottelu vastaan SJK Akatemia. Mitäs odotuksia sulla on tästä ottelusta? No tietysti kiva päästä pelaamaan. Kiva päästä pelaamaan ja toivottavasti pojatkin ajattelee sitä sillä lailla. Mutta sillä ihan hyvä saada matsi tähän näin. Ja varsinkin meillä on nyt, voi sanoa, että melkein puolet on niin sanottu nuoria pelaajia tässä joukkueessa, että junioreista nostettu tähän mukaan ja akatemiasta pelaajia mukaan nyt harjoittelemaan. Että kuitenkin niinku, eihän nyt niinku joukkue ole sillä lailla tietysti vielä valmis. Se on hyvä niinku paikka katsoa vähän, miten nämä meidän nuoret pärjää vähän kovemmissa peleissä ja pääsee pelaamaan edustusjoukkojen pelaajien kanssa. Ja se on niin kuin hyvä tapahtuma siihen nähden, että saadaan vähän pelituntumaan tässä näin. Mutta ennen kaikkea nähdään meidän omiin nuoriin vähän erilaisessa ympäristössä ja miten ne pärjää. No niin, kiitos Jussi. Kiitos.